Yhteyden uusi vuosi tapahtuma 30.12.–1.1. Helsingissä. Paikkana Esy Church, Veturitori 2. Tapahtumassa mukana muun muassa Seppo Pehkonen, Peter Hatzel, Jarno Piipponen, Miisu Piipari, Teemu Salo, Veikko Lipponen, Veijo Piipponen ja Aulikki Hartikainen Piipponen, Taito Syreen, Asko ja Kirsi Toivola ja Esko Hakulinen ja monta muuta. Tarkemmat tiedot elävätvirrat.fi. Suorat lähetykset TV7 pääkanavalla.